Okei, eli eräät sanoivat semmoisia juttuja. Mä oon pieni peltopaikka. Pieniä vaiheita. Jos lasketaan myös tähän pellolle, voisi laskea, että ufa, mutta en kerro siitä enempää. Eli minulla on vaan se puhelintolppa, eli kävelemme tällaista peltoa pitkin reunaa. Tietenkin emme tuosta, kun siinä on jonkun asuinalue. Ja tässä videossa on aiheena puhelintolppa. Tämä on semmoista farmiseutua, jossa on omakotitalo. Tuolla, tuo punainen tuolla. Kävimme sen ohi tuosta pellolta. Mutta sitten uudempaa on se, että pikkupelto. Tuossa on lau. Ja sitten kysymysmerkki, tuossa on puhelintolppa. Puhelinkoppi. Siis what the fuck? Mitä puhelintolppa tossakin tekee tuossa keskellä peltoa? Olemme sitä päälle, että ei tuohon voi johtaa. Tuohon ei voi mennä sähköä tuohon alueeseen. Sitä on ihmetelleet monet jo. Miksi puhelintolppa on keskellä, laun vieressä keskellä peltoa? En ymmärrä. Miten siis me palaamme? Me ihmettelin näitä asiaa, mutta varmasti kaikki videon katselijat ovat myös ällikällä lyötyjä tästä oudosta tapahtumasta. Puhelintolppia tietenkin on, mutta tuollainen alue. Tuossa menee sähköjohto talolle, mutta tuo on peltoista aluetta. Siinä kasvatetaan kaikkia juttuja, joten se ei voi olla. Tuosta menee tie sinne. Se ei voi olla sähköinen, mutta mitä se silti vielä tuolla tekee? Mihin sitä käytetään? Onko se normaalia asuntoa? Että semmoista pitää tuolla, jos on nykyaikaiset modernit Nokia ja Samsungin nuo älypuhelimet. Tommosia puhelimia tietenkin vielä on, mutta pitää tuollaista puhelintolppaa keskellä peltoa. Tämä siis jää vielä kysymysmerkiksi, jota me ratkomme kaikin voimin täällä. Enpäs kerro missä, mutta kumminkin täällä Suomessa. Maailman pohjoisvaltio. Ratkomme sitä täällä. Ja eiköhän nyt sanota hei hei kaikille. Tämä taitaa riittää tältä kerralta jo. Joo. Sitä on niin monta kertaa ollut, mutta me lopetamme täällä. Jatketaan tämä pulmasten täällä ja vastauksia varmasti koko kansalle lähetellään. And I say it still the English speaking that we are doing the telephone box mystery and we telling you to answer if you want it since we get it. Okay everyone, I say everyone goodbye and we tell you answer since we get it. Okei, terve menoa kaikille. Se on Moroppo täältä puhelintolppa-alueelta ja se on kyllä outo mysteeri.